Hyvin ja oikein hyvää iltaa. Kello on 8 ja eletään kolmatta päivää ja toista päivää Festival Football, tätä Summer Stars, mikä ikinä onkaan ja tämä nimeltään. Mutta toivottavasti täällä olisi tänään jotain oikein hienoa, kivaa kontenttia meille katseltavaksi. Ja tosiaan, ei kyllä sinänsä kun mä mietin tässä näitä yleisesti näitä promoja, niin on kyllä vähän tänä vuonna ollut se, että on niin kuin hyökkäjiä on huomattavasti enemmän noissa aina. Että siellä on aina se muutama puolustaja, muutama keskikenttä ja sitten kauhealla ja hyökkäjiä. Ja sitten veskaa ei yleensä edes ole. Nyt on yksi veskaa, mutta yleensä sitä veskaa ei edes siellä ole. Mun mielestä näiden promoskuodien pitäisi olla niin kuin nimenomaan skuodi, eikä mikään niin kuin pelkkiä hyökkäjiä. Ja täällä on tullut Joshua Kimmichin 97-lappu ja hyvin, hyvin hämmentävää. Siis kaikki statsit yli 90. Ja tossa just teille joku kommentoi, että Modricilla on eniten in-game statseja koko FIFA-historiassa. En ole fact-checkannut, mutta uskon kyllä. Mutta veikkaan, että Kimmichistä tulee kyllä ihan hyvä haaste ja näillä statseilla. Ja Kimmich on ollut kyllä tässä pelissä mun suosikin keskikenttäpelaaja. Ehdottomasti sen tots-lappu. Ja tää on nyt oikea laita. Ja mun mielestä on vähän tyhmää, että ne antaa tämmöiselle pelaajalle, jolla on jo tots-lappu, jota on niinku yhden isompi kuin se tots-lappu. Ja no siis, kaikki statsit yli 90, uskomattoman kovat statsit. High, medium, tupla neljän tähän. Ihan uskomattoman kovat statsit. Kiihtyvyys on tapissa, sprint speed on ihan ok, positioning 99, shot blocker 99, long shot 99, finishing on ainoa mikä vähän heikompi. Passingissa kaikki, paitsi pari kakkoja, oikeastaan 99, dribblingissa kaikki on oikeastaan 96 tai isompi. Defending on todella hyvä ja physical on sitten kans ihan uskomaton, jumping 99, stamina 99, aggression 99. Ihan tajuton lappu, mutta silti en kyllä tämmöistä tajua, että miksi pitää laittaa näitä, millä on jo näitä spessuloppuja, ja vielä se, että on vaan yhden kokonaisuuden isompi. Ei niin kuin mene mun päähän. 83, 84, 86, 87, kohtalaisen hintava, mutta kyllä tämmöisestä lopusta kuuluukin maksaa aika paljon. Tällä hetkellä vissiin pelaajien tai SBC-pelaajien hinnat on vielä todella ylhäällä. En tiedä, onko ne 82 ja 83 vielä ihan niin ylhäällä kuin ne aikaisemmin oli, mutta niin, ja tänä vuonna on kyllä ollut tämä ongelmana, että kun näitä samoja pelaajia tuntuu tulevan koko ajan, ja toki nyt tässä promon aikana on tullut vähän erilaisia niin kuin nämä Nations-pelaajat, nämä, mitä ei ole ollut aikaisemmin, tai tämä Shakiri ja tämmöisiä, mutta niin kuin, muuten tänä vuonna niin tuntuu, että samat pelaajat kyllä on näitä, olisiko meillä täällä mitään muuta. Tosiaan tuossa just puoliajalla on toi Tanska vastaan tsekkipeli. Tanska johtaa 2-0 ja se on kyllä, voi miettiä, että jos Suomi olisi sen yhden pisteen saanut Venäjältä, Suomi jatkoon, Tanska ulos, niin siinä olisi kyllä ollut sitten pienestä kiinni, mutta nyt on Tanska kyllä menossa semifinaaleihin ihan mukavasti. Eikö täällä ole tosiaan ollut mitään muuta, siis ei näytä siltä, että on mitään uutta. Paitsi ehkä tämä Festival of Football Challenge, Small Prime Cold Press Pack, mikä on ihan ok, I guess. Ei se nyt ikään kauhean kummonen ole, mutta ihan ok. Mennään nyt sitten availemaan vielä nämä preview-paketit täältä ihan vaan huvin vuoksi. Tosiaan mulla nyt jopa olisi kolikoita ostaa nämä kaikki, tai jos jostain näistä tulisi jotain hyvää, niin voisi sitten kolikoita ostaakin se. Ja on kyllä hyvin mielenkiintoista nähdä, että jatkuuko tämä ensi pelissä. Itse sinänsä toivon, että tämä ei jatku, koska se vähän vie näiden pakkojen idean pois. Mutta sitten taas toisaalta se olisi sinänsä, että jos tulee jotain hyvää, niin sitten sen voi ostaa, mutta jos ei tule mitään hyvää, niin ei. Ja sitten se helpottaisi kolikoiden ja FIFA pointsien säästämistä ja tälleen näin, mutta kyllä se vähän sitä ideaa vie. Ja myöskin huhuissa on ollut sitä, että EA on tuomassa jotkut mainoskatkot, niin kuin näihin, että kun avaa preview-paketin, tai jos haluaa avaa preview-paketin, niin siinä tulee mainos. Ja jos olisi mikä tahansa muu yhtiö kuin EA kyseessä, niin en usko sekuntiakaan, mutta koska on EA, niin en ihmettelisi yhtään. Ja oliko aika huikea, että nämä paketit olisivat 81, 82, 83. Jos olisi ollut 100K-paket tuossa vielä, niin siitä olisi omaisesti 84 sitten tullut.
jatkeena. Mutta ei, en anna tälle kontentille nyt kyllä kauheasti paljon pisteitä. En tykkää. Ja tässä on tosiaan tämä Kimmichin aikaisempi lappu. Ja oikeastaan näyttää siltä, että se on saanut boostia oikeastaan pacein ja shootingin eniten ja muuten on aika lailla samana pysynyt. Mutta muuten kun näitä statseja katsoo, niin on aika lailla samanlaiset. Ja en kyllä itse ainakaan lähtisi upgradeamaan ja en tiedä paljon tämä maksaa. Mä tässä voitaisiin katsoa tosta, että tämä maksaa semmosen näköjään 300k. Elikkä no joo, jos on SPC-kamaa niin, ja haluaa sen pelaajan, niin ehdottomasti suosittelen. Siis Kimmich on oikeasti ihan uskomattoman kova pelaaja tässä pelissä. Kattokaa tämän statseja. CDM:n paikalta 218 peliä, 60 maalia, 67 syöttöä. Se on ihan älyttömästi CDM:ltä. Välillä pelaa CM:nä, mutta yleisesti eniten CDM:nä. Ja joo, siis ihan älyttömän kova pelaaja. Sinänsä suosittelen tekemään. Mutta kuitenkaan en tykkää tästä kontentista, mitä tästä nyt ei antaa, mutta joo. Ei kai tässä sitten muuta kuin vaan, että toivottavasti huomenna on sitä kivempää kontenttia. Ja joo, ei kai siinä. Kiitän katsomisesta hyvin paljon ja ei muuta kuin vaan, että hei hei!